niin. Kiitos siitä. No niin. Juotteko te kahvia? Mä tarjoan sitten kahvia. No kyllä me juodaan. No. Joo. Niin. Tehdään tämmönen diili. Tehdään diili, joo. Kirjat on myös kokeillut vähän semmoisen informaation, kun näitä näitä tietoturvia. Mä en sitten itsekin on kauheasti. Mä en millään ole suoraan näistä mistään. Piti näin kerta kaikkiaan ihmiset näin. Hyvä minun mielestäni. Haluaisin siinä tuolla kerrassa on vielä se. Mä kävin siinä. Ai sä kävit siinä juhlassa vissiin? Joo. Joo. Joo, siinä. Oliko se, laitoiko se valon sinne vai? Ai siellä oli valo, no niin. Joo, mä en juokse sinne sitten. Kiitos, kiitos sulle. Täällä on vähän nutkepoikinen. Joo. Ja vähän muutakin. Joo. Paljonko on tavaroita täällä? Niin, 15 000 yhteensä. Joo, kauanko on kesti? viimeksi laskettu. Joo, kauanko kestänyt kerätä? 27 vuotta on suurin piirtein ollut. Me oltiin Mäntässä ensin vähän aikaa ja sitten täällä. 15 000. Joo. Laittaisin tiedoksi. Tämä on sitten myynnissä. Joo. Ja
jos ei saada myytyä, niin täällä me olemme joka kesä. Niin. Nyt jo oltu jonkun aikaa, meillä rupeaa ikä tulee vastaan. Niin, Joo. se on. Joo, kyllähän mä mielelläni tätä, tämä on mulle niin tärkeä asia. Joo. Ei, kyllä. Voi olla, että on vielä vaikeuksia luopua. Niin. Sitten jos oikein tosi ostaja Niin, tulee. jos tosi ostaja tulee, Niin. niin se tuleekin. Niin, joo. Kyllä. Muutama on ollut jo aikaisemmin ihan semmoisia, mutta ei saa aina rahoja järjestää. Niin, sehän se Siinä on Niin. monta asiaa, ei se ole niin ihan niin yksinkertaista. Joo. Joo. Mistä päin te olette? Jyväskylästä. Ai jaa, mistä päin sieltä? Mä kysyn sen takia, koska mä oon Jyväskylästä. Ai jaa, no siitä Kangaslammilta. Joo, mä oon Kypärämäestä. Joo. Se me ollaan mun miehen kanssa kummatkin. Sieltä lähdetty maailmalle. Joo. Joo. Tuossa Keurulla asuntola on meillä siellä Jaa. Isoon kirjanliirin Joo, joo. niin sieltä käsin. Joo. Lähdetty. Se on ihana paikka. Me ollaan siellä kyllä käyty siellä kanssa siellä ison kirjan Joo. alueella. Kun meillä oli mökki sinne ihan lähellä. Joo. Sitten me käytiin aina siellä, kun siellä oli ne kesät, niin sitten me käytiin siellä. Joo. Siellä on niitä se kesä. Me käyty syömässäkin nyt myöhemmin Joo. siellä. No niin, se on sitten tuttu. Kun siellä saa käydä. Niin siellähän on lounas. Joo, on siellä kyllä. lounas. Kyllä. Se on siellä. Sieltä kun saisikin porukkaa. Niin. Niin, joo, sitä mä oon ajatellut monta kertaa, että pitäisi ottaa yhteys sinne niihin päälliköihin, että olisiko se mitään mahdollista, mitään mainosta tuoda sinne. Joo. Puhutaan